Tänään on se päivä, kun teen ihan mitä haluun. Tänään jos en haluu, en aio pestä ees kaluu. Huomenna tulee paluu arke, mut tänään sitten stressaa. Enkä varmaan laittaa tiskeitä tai kurasit vessaa. Muut voi mennä töihin ja muut voi mennä treenaa. Muut voi syödä rahkaa ja muut voi jörni leenaa. Mulla on nyt shiittipäivä, tänään raavin vaan mun kivi. Jos sä kysyt mitä aion duunaa, vastaan sulle ei kai täys viri. Tikaa noutaa, ei mitä nyt kauraa, pekoni chili, vennyt